Luin juuri jutun, jossa kerrottiin Sanna Marinin pepusta. Saiko sitä kuvata takaapäin vai ei? Oliko nyt joku julkisen sanan neuvosto, JNS, tiukassa äänestyksessä ilmoitti painavalla äänensävyllä: Timo, sinäkin voit mennä kuvaamaan Sannan Peppu, jos tahdot, jos hän on julkisella paikalla pyllyänsä näyttelemässä. Enhän minä mee, en mee, älkää pelätkö. Minä en niin lautamaisesta pyllystä välitä, enkä yleensäkään muiden tyttöjen pyllystä. Minun omallani on paras pyöreä. Minä en muita katsele tällä silmällä, ainakaan. Nimenomaan. Mutta joka tapauksessa Sanna Marin on itse Instagramissa. Minä en ole enää Instas. Minä en tiedä niitä hänen kuviaan ynnä muuta. Mutta sen tiedän, että Instagramissa hän esittelee nahkatakkiaan, tissejä ja pyllyä ja naamaansa. Kaiketi sieltä sun täältä pyörivän kameran edessä. Ja nythän siellä on jo yli 1 000 000 seuraajaakin räjähtänyt näiden bileiden ja pyllykuvien jälkeen. Et kyllä meidän pääministerini näköjään vetoo nää suhtkot tasaiset muodotkin näköjään ihmisiin. Minä ymmärrän kyllä siis todellakin kauneuden päälle. Vertaas Marilyn Monroe like Sanna Marin.